No niin, hyvää iltapäivää minunkin puolesta. Eli olen Eero Lyytikäinen Civilpointilta ja työskentelen avainasiakaspäällikkönä. Ja tänään sitten ajatus kertoa meidän tiedonhallinta- ja tilannekuvaratkaisujen viimeisimmistä uutisista, mitä meillä on. Eli kovasti on näitä asioita kehitetty tässä viime kuukausien aikana. Ja me nähdään tämä hankkeiden tiedonhallinta tämmöisenä kahtena kokonaisuutena, jotka tietysti kyllä kiinteästi nivoutuvat toisiinsa. Eli nähdään infrahankkeissa tietomallien hallinta erittäin tärkeäksi. Siellä meillä ratkaisuja hankkeiden tietomallien hallintaan on Triple Cadre, eli tämmöinen natiivipohjainen tietomallien hallintaympäristö, jossa on sitten rajapintoja myös eri suunnitteluohjelmistoihin. Perinteisestihän Triple Cadre on ollut NovaPoint-suunnittelujärjestelmän tietokantana toiminut, mutta siellä on lähdetty integraatioita sitten laajentamaan, eli tietysti Tekla Civilin puolelta saadaan aineistoa Cadreen suoraan tallennettua tai haettua, samoin sitten myös Tekla Structures ja Autodeskin tuotteet myöskin. Eli Cadre on erittäin tehokas alusta esimerkiksi sellaisiin tilanteisiin, että jos meillä on isompi hanke käynnissä ja siihen hankkeeseen liittyy paljon sitten muita hankkeita, että jos on vaikka ratasuunnittelu menossa, iso hanke ja sitten on liittyviä katuhankkeita, niin tiedonvaihtoon suunnittelijoiden välillä, niin Cadre on erittäin tehokas alusta. Käytetty muun muassa tuolla Raidejokerissa. Sitten on Triple Connect, eli Triple Connectihan on tämmöinen tiedostopohjainen datanhallintajärjestelmä. Triple Connectissa voidaan tietysti ihan perinteisiäkin dokumentteja käsitellä, mutta ehdottomasti sen suurin lisäarvo on sitten 3D-viiverit ja karttaviiverit, jossa me voidaan sitten näitä meidän tietomalliaineistoja myös näyttää. Ja samoin Triple Connectiin on sitten integraatioita eri tekniikkalajien suunnitteluohjelmistoista. No sitten tämä yleinen tiedonhallinta oikea puoli, niin sinne me on kehitetty tämmöinen Asset Point Online-ratkaisu. Se hyödyntää M-Files-teknologiaa, eli M-Filesin älykkyyttä metatietopohjasta tiedonhallintaa, ja me on sitten siihen M-Filesin päälle lähdetty rakentamaan tai rakennettu käyttöliittymää, joka tuo sitten lisää älykkyyttä siihen M-Filesin päälle, eli perinteisesti M-Filesin omassa natiivissa käyttöliittymässähän käyttäjän on pitänyt aika pitkälti itse aina tallentamisen yhteydessä määrittää metatietoja, niin me on pyritty sitä automatisoimaan meidän ratkaisussa, jotta se käyttö olisi mahdollisimman yksinkertaista. Ja tosiaan Asset Point Online, niin sitten voidaan tietoa tuoda sujuvasti eri järjestelmistä ja se integroituu eri järjestelmiin, eli jos on hankkeessa vaikka Teamsia käytössä, ja tietysti Office-työkaluja ja muita, niin saadaan sitä tietoa joustavasti jaettua näiden Office-tuotteiden ja Asset Point Onlinein välillä. Samoin esimerkiksi Outlookista löytyy suora integraatio tuonne, eli jos tulee hankkeelle tärkeitä sähköposteja, ne voidaan suoraan vaan raahata ja metatiedot täyttyy suht automaattisesti ja muuta, niin ne saadaan tuonne sitten talteen. Ja samoin sitten vielä vaikka kuinka ollaan tietomallien maailmassa, niin edelleen tulostuspalvelut tärkeitä ja meillä on sinne myös suora rajapinta, eli saadaan tulosteet sitten automaattisesti myöskin järjestelmästä tilattua. Ja sitten yksi toinen iso kokonaisuus on tietysti tämä tilannekuva, ja me nähdään ehdottomasti niin, että tämä tiedonhallinta pitää siellä taustalla olla, jotta sitten tilannekuvaa pystytään hankkeista tuottamaan. Ja näistä meidän järjestelmistä, niin varsinkin tuolta yleisen tiedonhallinnan puolelta, niin tilannekuvaa voidaan kohtuu automaattisesti jo tuottaa esimerkiksi dokumenttien hyväksyntöjen osalta. Ja tosiaan keskitytään tässä esityksessä tänään tuonne yleiseen tiedonhallintaan ja tilannekuvaan, minkä tyyppistä palvelua, ja me on sinne lähdetty rakentamaan. Eli aloitetaan täältä yleistä tiedonhallinnasta, ja tässä tosiaan kun M-Files meillä siellä järjestelmän pohjana on, niin
halutaan nostaa tämä näkökulma, mitä M-Fileskin tuo esiin, eli tieto tulisi järjestellä ennemmin sen perusteella, mikä sen tiedon sisältö on, kuin missä se on. Eli oikealla puolella on perinteinen kansiorakenne, aina pitää käyttäjän tietää, mihin kansioon viedään, kautta sitten hakea, että mistä kansiosta se tietty dokumentti löytyy, kun me voidaan tietoa tallentaa, tietoa hakea nykypäivänä sen sisällön perusteella. Eli se tuo omaa tehokkuutta ja ajansäästöä siihen tiedon tallentamiseen ja etsintään. No jos katsotaan sitten Asset Point Online-ratkaisua tarkemmin, niin vasemmalla puolella on järjestelmät, josta sitten tietoa tuotetaan tuonne Asset Point Onlinein suuntaan. On ne sitten Trimblen Autodeskin järjestelmiä, suunnittelujärjestelmiä tai muita suunnittelujärjestelmiä. Ja sen lisäksi sitten tietysti Office-puolelta hankkeessa dokumentteja, raportteja, pöytäkirjoja ja niin edespäin niin tuotetaan. Ja sitten oikealla puolella nähdään Asset Point Onlinein ominaisuuksia, eli selainkäyttöliittymä, ei tarvetta asennuksille, luokitellaan tietoa kohderakenteiden perusteella, eli voidaan esimerkiksi hyvinkin yksityiskohtaisesti rakennettavien kohteiden liittää tietoa, voidaan sujuvasti jakaa tietoa hankkeen sisällä, hankkeen ulkopuolella, viranomaisdokumentit voidaan hallita Asset Point Onlineissa, eli viranomaiset voi tulla järjestelemään sitten niin sanotusti leimaamaan dokumentteja. Samoin sitten urakoitsijadokumentit, dataa kun kertyy sieltä urakoinnista, toteumatietoa ja vaikkapa jotain pumppaamojen käyttöohjeita ja muita, niin ne on sitten sujuva urakoitsijan dokumentoida tuonne Asset Point Onlineen. Tulostuspalvelut tulikin jo esiin ja sitten tosiaan tämä yhteiskäyttö, eli sujuvasti hankkeen osapuolilla käytössä. Ja samoin sitten suunnitelmat, voidaan esimerkiksi suunnitelmia sähköisesti hyväksyä tuolla tässä Point Onlinein puolella. Samoin meillä on sitten huoltokirja, mahdollisuus liittää tähän Asset Point Onlineen, eli jos mennään tuonne kunnossapidon maailmaan, eli Vinci TAM-ratkaisu siellä. Ja sen lisäksi sitten tuolla Asset Point Onlineissa voidaan tietoa käsitellä urakoina, eli tietyt dokumentit voidaan liittää tiettyihin urakoihin. Jos meillä on isompi hanke, niin siellä todennäköisesti on sitten useampia urakoita käynnissä, eli vaikka ratamaailmassa turvalaitetta, sähkörataa, päällysrakennetta, siltaurakoita ja muita, niin voidaan niiden perusteella sitä tietoa hallita. Sitten jos katsotaan Asset Point Onlinea ja miten se tarjoaa sitten hankkeen käyttöön hallittuja prosesseja, niin tietoa voidaan hallita roolipohjaisesti, eli tarkoittaa sitä, että käyttäjä kun lähtee tietoa lisäämään, niin tunnistetaan käyttäjän roolia, jolloin hänelle tarjotaan tiettyjä datan tallentamismahdollisuuksia tai tarkastelumahdollisuuksia. Ja tosiaan metatietopohjasta se tiedonhallinta, ja niin kuin todettua, niin käsitellään sitä dataa ennemmin sen perusteella, mikä sen tietosisältö on, kuin että missä se data sijaitsee. Hyväksyntöjä voidaan hyödyntää tiedon jakamisessa, eli vaikkapa urakoitsijan suuntaan ei dokumentit ennen mene rakentamiseen, kun suunnitelmat on hyväksytty. Toimeksiannot, eli käytännössä roolit ja järjestelmä ohjaa prosessiin liittyy toimeksiantoihin, eli me voidaan määrittää, että kun käyttäjä kirjautuu Asset Point Onlineen, niin hänelle määritään suoraan tehtäviä, että nämä dokumentit ovat täällä esimerkiksi hyväksyttävänä ja nämä tulisi hyväksyä sitten, eli tämän tyyppisiä toimeksiantoja voidaan osoittaa käyttäjille. Ja tutut näkymät, eli paljon kuulee sitä, että kun se kansiorakenne on niin tuttu ja tämä metatietojen käsittely on vieraampaa, niin silti me voidaan kuitenkin käyttäjille tuoda niitä tuttuja näkymiä. Eli ensinnäkin se, että voidaan sitä oikeata tietoa esittää juurikin oikealle käyttäjälle, eli jos meillä on vaikka useampi urakka siellä käynnissä, niin ei muiden urakoiden tietoja sitten näytetä käyttäjälle. Ja
selainpohjainen alusta, eli täysin SaaS-ratkaisu, ei vaadi asennuksia käyttäjien koneille. Ja sitten tosiaan voidaan määrittää erityyppisiä työnkulkuja kattavasti, eli esimerkiksi suunnitelmien hyväksyntään tai kokouspöytäkirjojen allekirjoitukseen tai muuhun, niin kaikki työnkulut on joustavasti määritettävissä. Ja tässä nyt esimerkkinä tämmöinen suunnittelu- ja rakentamisen tiedonhallinnan prosessi, kuinka se voisi toimia, eli tuolla Asset Point Onlinein ja Trimble Connectin välillä on rakennettu rajapinta, eli tieto saadaan automaattisesti siirtymään Trimble Connectin ja Asset Point Onlinein välillä. Eli sieltä voidaan esimerkiksi sitä suunnitelmatietoa tuottaa tuolta Kadrin Trimble Connectin puolelta Asset Point Onlinein suuntaan, jossa sitten tiedostoja hallitaan metatiedoilla ja hyväksytään digitaalisesti, hyödynnetään niitä rooleja siellä, valvoja, tilaaja, suunnittelija, urakoitsija esimerkkinä. Ja tosiaan muista järjestelmistä voidaan sitä tietoa myös tuottaa esimerkiksi tuolta Office-puolelta. Ja sitten digitaaliset luovutusaineistot voidaan tehdä metatietoja ja digitaalisten hyväksyntöjen avulla, eli voidaan vaikka laitekohtaisesti lähteä sitä tietoa, digitaalista luovutusaineistoa linkittämään, onko se jonkun sähköratapylvään sitten sijainti lyöty lukkoon ja sille liitetty jotain dokumentteja tai tämän tyyppistä asiaa. Eli hyvin paljon voidaan metatietojen perusteella käsitellä sitä aineistoa tai sitten voidaan tavallaan kohteisiin linkittää tietoa. Ja koko ajan, kun tämä prosessi täällä pyörii, niin siitä pystytään sitten tilannekuvaa muodostamaan esimerkiksi siitä, että kuinka paljon meillä on hyväksyttävänä dokumentteja, kuinka paljon on hyväksytty, kuinka paljon on esimerkiksi revisioita tuotettu ja kuinka paljon esimerkiksi suunnitteluun sitten palautettu dokumentteja. Niin kaikesta tästä saadaan automaattisesti tilannekuvaa muodostettua. No sitten jos mennään tänne tilannekuvan puolelle, niin meillä tosiaan on mahdollista tilannekuvaa tuottaa Kadrista, Trimble Connectista, Asset Point Onlineista, ja toki meidän palveluihin kuuluu hankkeiden tilannekuvapalveluun, että voimme myös muista järjestelmistä tilannekuvaa lähteä tuottamaan. Eli nämä on näitä tilannekuvan tietolähteitä. No sitten, miten sitä dataa näistä tietolähteistä saadaan, niin meillä voi olla rajapintoja, että me käydään tietoa lukemassa tuolta tietolähteenä olevasta järjestelmästä. Meillä voi olla tietokantoja, mistä me sitä tilannekuvatietoa haetaan, tai sitten meillä on ihan tiedostoja. Eli voidaan esimerkiksi Trimble Connectista uloskirjoittaa CSV-tiedostoja, joista lähdetään sitten tilannekuvaa muodostamaan. No sitten hyödynnetään sitä dataa joko suoraan tuolla datan visualisointiohjelmistoissa, eli esimerkkinä Google Data Studio tai Power BI. Meillä on nyt erityisesti paneuduttu tuohon Power BI:n hyödyntämiseen, mutta tosiaan Googlen työkalut ja muutkin on mahdollisia tässä tilannekuvan muodostamisessa hyödyntää. Tai sitten sitä dataa kootaan yhteiseen datavarastoon, josta sitä käydään sitten hakemassa tuonne datavisualisointityökaluihin. Kun sitä dataa on visualisoitu, niin me saadaan julkaistua näitä dashboardeja esimerkkinä niin tuolla Asset Point Onlineissa suoraan alustalla. Meillä voi olla siellä niin kutsuttu hankkeen kotisivu, johon sitä tietoa tuodaan kaikkien saataville. Ja tarvittaessa sitten dataa voidaan myös viedä sitten eri paikkoihin, eli hankkeella voi tietysti olla jotain muitakin omia nettisivuja tai Teams-alustoja tai muita, minne tilannekuvatietoa voidaan viedä. Ja jos Trimble Connectia nyt sitten katsotaan vaikkapa tarkemmin, niin minkä tyyppistä tietoa Trimble Connectista nyt esimerkkinä saadaan haettua, eli siellä voidaan näitä käyttäjien aktiivisuutta ja
sitä seurata, mitä he siellä tyypillisesti tekevät, ja samoin tehtävälistoja voidaan seurata, eli onko esimerkiksi urakoitsija tehnyt huomioita työmaalta suunnittelijan suuntaan, onko siellä törmäyksiä rakenteissa tai muita, mitä esimerkiksi näiden Triple Connectin to-do-tehtävien avulla on sitten raportoitu, niin näiden tilaa voidaan myös seurata. Samoin sitten voidaan sitä datan tallentamista seurata, ja sitten voidaan myös mennä sille tasolle, että lähdetään objekteja seuraamaan sieltä Triple Connectista. Eli me voidaan Triple Connectissa objekteille mennä määrittämään, että tämä objekti on esimerkiksi nytten suunnittelussa hyväksytty paikalleen, jolloin me pystytään, jos meillä on vaikka sähköratapylväiden kokonaismäärä tiedossa ja niistä tietty määrä on hyväksytty suunnittelussa paikalleen, niin saadaan sähköratapylväiden suunnitteluprosenttia sieltä tuotettua. Ja tosiaan tämmöisinä dashboardeina visuaalisesti voidaan sitä tietoa tuoda esiin. No sitten ihan yksinkertainen, mutta hyvin konkreettinen esimerkki Triple Connectin puolelta. Eli me voidaan Triple Connectiin puhtaasti tämän alueita lähteä tekemään. Siellä alueen sisällä meillä on tiettyjä tässä tapauksessa rakentamisen tehtäviä, jolla me voidaan noille yksittäisille alueille lähteä määrittämään esimerkiksi maaleikkauksen valmiusprosenttia tai vaikka työturvallisuuteen liittyviä asioita. Ja näitä alueita voi sitten olla X-kappaletta siellä hankkeessa. Ja tämä tieto saadaan sitten Triple Connectista haettua visuaaliseen muotoon. Eli tietysti yksittäiset alueet, ja jos meillä on alueen valmiusaste vaikka maaleikkauksen osalta, niin sitten saadaan tietysti myös muodostettua se tieto, että kuinka monella tai mikä on kaikkien alueiden maaleikkauksen valmiusaste. Hyvin yksinkertainen, mutta konkreettinen esimerkki. No, minkälaisia sitten palveluita me tarjotaan tiedonhallinnan tilannekuvan osalta, niin nähdään, että hankkeissa kannattaa lähteä liikkeelle tämmöisen ratkaisukonsultoidin kautta, jossa työpajojen kautta sitten määritellään niitä hankkeen tiedonhallinnan ja tilannekuvan periaatteita. Ja kun ratkaisukonsultointi on sitten saatu päätökseen, niin siitä seuraa sitten toteutussuunnittelu ja ohjelmistot ja toimintamallit, eli millä hanketta lähdetään viemään eteenpäin. Ratkaisukonsultointi voi lähtökohtaisesti, jos näitä asioita ei hankkeessa ole mietitty, niin se on noin 8 päivää, mutta jos asioita on jo hankkeessa mietitty, niin sitten sitä voidaan tietysti hyvin paljon lyhentää sitä ratkaisukonsultointiin käytettävää aikaa, mutta ajatus on se, että yhdessä meidän kanssa niin jonkinnäköinen työpaja pidetään hankkeen tiedonhallinnan tilannekuva-asioista, jonka seurauksena sitten saadaan määritettyä niitä periaatteita. No, mitä me sitten tarjotaan tuonne hankkeen aikaiseen tilannekuvan tiedonhallinnan suunnitelmalliseen toteuttamiseen? Meillä on tämmöinen helpdesk-palvelu, jossa tuetaan niitä tiedonhallinnan prosesseja ja meidän asiantuntijat auttaa. Ja samoin sitten tilannekuva puolella, niin näiden tarpeiden pohjalta määritetysti niin toteutamme sitten tilannekuvapalvelua vähän hankkeesta riippuen ja hankkeen osapuolista riippuen, eli se meidän ratkaisukokonaisuus sitten voi olla tavallaan laidasta laitaa, että voidaan olla hyvin kevyestikin mukana, mutta voidaan olla sitten hyvin paljonkin mukana tuottamassa sitä itse tilannekuvaa. Eli jos näitä vielä avaa hieman tarkemmin, eli tosiaan helpdeskin tarkoituksena on jalkauttaa ensinnäkin näitä toimintaprosesseja hankkeen osapuolille, tarjotaan näiden ohjelmistojen pääkäyttäjäpalvelua hankkeille, huolehditaan koulutuksista, tuesta ja sitten ohjelmistojen ylläpidosta myöskin, ohjeistetaan, opastetaan hankkeen osapuolia, auditoidaan sitä tiedonhallintaprosessia koko sen hankkeen aikana ja raportoidaan esimerkiksi tilaajan suuntaan, jos siellä alkaa poikkeamia tulemaan, ei mennä
yhdessä sovittujen periaatteiden mukaisesti. Ja voimme myös toimia linkkinä tavallaan päähankkeen, jolle tämä palvelu hankitaan, ja sitten siihen liittyvien hankkeiden välillä. Eli voimme esimerkiksi olla kaupunkeihin ja muihin yhteydessä ja huolehtia siitä, että siellä liittyvillä hankkeilla ja tällä päähankkeella niin on toisistaan tarvittava tieto esimerkiksi yhteensovitusta varten. Ja tämän tavoitteena on, että se tiedonhallinta toteutuu hankkeen tiedonhallintasuunnitelman mukaisesti. Ja tilannekuvapalvelu niin tosiaan määritetään yhdessä asiakkaan kanssa tarpeiden mukainen tilannekuva, mitä siitä hankkeesta halutaan tilannekuvan osalta saada irti. Ja toteutetaan sitten asiakkaalle tämä tilannekuvakonsepti, eli voidaan rakentaa niitä integraatioita tilaajan järjestelmiin, voidaan hakea sitä tietoa tilaajan järjestelmistä, visualisoida sitä. Eli tämän tyyppistä toimintaa voidaan tehdä. Ja voidaan lähteä hyvin kevyesti liikkeelle hankkeessa, ja sitten kun hanke etenee, niin voidaan sitä tilannekuvan tuottamista laajentaa. Ja tavoitteena on laadukas reaaliaikainen tilannekuva siitä hankkeen edistymisestä, jotta päästään siihen tiedolla johtamiseen. No sitten yksi ihan hetki sitten tuotteistettu palvelukonsepti on tilannekuvaa Trimble Connectista -koulutus. Eli tässä ajatuksena on, että meidän asiantuntijat opastaa ensinnäkin Trimble Connectin puolella, miten sitä tulee käyttää, mikä siellä on mahdollista, jotta me voidaan Trimble Connectista muodostaa tilannekuvaa. Ajatuksena tämä on, että tämä on kahdessa osassa pidetään koulutus, eli ensimmäinen osa näille Trimble Connectin käyttäjille, ja sitten se toinen puolikas pidetään heille, jotka sitä tilannekuvaa tuottaa. Eli on esimerkiksi organisaation Power BI-käyttäjiä, niin heitä opastetaan sitten, kuinka sitä Trimble Connectista saatua dataa voidaan Power BI:n puolella hyödyntää. Hyvä. Minä kiitän kovasti, ja olkaa toki yhteydessä joko nyt tapahtuman aikana, voitte ottaa suoraan yhteyttä chatin kautta, niin voidaan näistä asioista jutustella, tai sitten jälkikäteen, niin voi Civil Pointtiin olla yhteyksissä. Kiitoksia paljon.